Peipponen ja Rinne meni suoraan Teinistä ohi heittämällä tuohon ensimmäiseen kurviin. Sitten lähtee haastamaan Teini. Forsström otti todella hyvän lähdön. Forsström noussut jo siellä 4. Täältä äkkiseltä katsotaan savupilven läpi. Katsotaan, anteeksi, 5. Eli siellä mennään niin Rinne, Teini, Peiponen, Wikman, Forsström. Näin äkkiseltä katsottuna mikä tuo on tilanne. Ja sinne Teini kuittaa pääsee kääntämään eteen. Eli Teini siirtyy kärkeen tuolla Las Palmasin jarrutuksessa. Ja taas lähdetään tulemaan tänne haastamaan. Nyt Peiposilla kävi jotain. Sinne nyt hajosi Peiposilla auto, yskähti sen näköistä savua, että meni paljon rahaa. Mutta nyt katsotaan mitä tuo Rinne ja Teini tuohon haastaa. Eli se nyt on tulossa niin, että Forsström on ohittanut Peiposen. Jotain siellä äsken kävi tuolla Peiposella tuolla Las Palmasissa. Eli Teini, Rinne, Wikman, Forsström. Siinä on nyt tää 3 kärjessä on tämä katsotaan, mitä tapahtuu. Eli Rinne, Sukarinne, joka on varmistanut mestaruutensa